Ari on just herännyt. Niin kuin miekin. Ollaan menossa aamupalalle. Saa nähdä mitä on tarjolla. Aamusormi. Aamusormi. Let's go! Takana. Mitkä on tunnelmat jäi siitä? Siis oli tosi hauskaa. Meillä oli siellä vaikka mitä ruokaa. Ruissipsejä. Kaikki oli tuonut sinne omia omasta maasta kaikkea paikallista syötävää. Sitten nämä turkkilaiset oli tuonut sinne grilliin ja ne grillasi siellä jotain. Ja saatiin vaikka kuin hyvää semmoista. En miten, oliko sit jotain hotdogia? Miten jotain muista? We call it mangal barbecue. We eat it with bread, sausage and tomato inside. Mamma mia. Juomaa. Meillä oli raki ja sit meillä oli just kaljaa ja kaikkea niinku paikallisia viinejä. Ja Videoblogi. Päivä 3. Ei perkele. Väsyttää taas joka, niin kuin joka aamu. Nyt mennään tonne kampukselle ja aloittaa luennot siellä. Ja tänään on ehkä vähän enemmän vapaa-aikaa kuin eilen. No tänään mennään myös sitten katsomaan vähän jotakin kivoja historiallisia raunioita iltapäivästä ja toivottavasti kuulemme oikein syvällisesti Izmirin historiasta. Siellä nähdään vähän 7. maailman ihme Artemin temppeli. Toivottavasti siellä on vessa. Go on an adventure to find more treasures. Yes. Tosi muinainen ja siisti paikka. Tosi muinainen. Nyt on aika sanoa hyvästi tälle hienolle auditorialle.